Moi! Niin tänään me pelataan... Tänään tulee 2 videoa, koska mulla on ihan sikana aikaa. Anteeksi tossa viime videossa, kun mä vielä vähän leikin tän äänen korkeuden kanssa. Miksi mä menen tänne? Mä menen aina piiloon tänne. Niin mä vähän leikin ton kun tän äänen korkeuden kanssa, koska tämä oli todella pieni tämä äänenlaatu tässä mikissä nyt näköjään. Ei äänenlaatu, vaan äänen korkeus. Mitä mä sekoilen taas? Sekoillaan. Niin tänään me pelataan tätä Microbattlea. Tää on niinku mun lempipeli ehkä Mineplexistä tällä hetkellä. Tää on tosi kiva peli. Anteeksi kun tuolta taustalta kuuluu ääniä. Tossa tiistain pitäisi olla video, niin mä teen Skywarsia tämän timanttimiakon kanssa, kuten varmaan sanoin viime videossa. Se varmaan tulee olemaan mun ensi video. Tänään tulee upottua sit 2. Ja noi videot, ne saattaa näyttää aika huonolta, anteeksi siitä, mutta sehän löytyy 720p:ssä, en oo varma 1080p:tä. Mutta mä editoisin nämä videot, mutta ihmeen tämä aika paha tämä Windows Movie Maker, enkä halua käyttää rahaa vielä näin alkuun YouTubessa editoriin. Mitä Windows Movie Maker tekee tästä äänestä, ja se ei tunnista sitä sitä videota, että se vaan sanoo, että se ei tunnista. No niin, hakataan. Ei vitsi, mä kuolen ihan kohta. Mun täytyy syödä. Okei, no niin. Meitä sinisiä on vielä 4. Pyry 0501. Moi Pyry, jos katsot tätä videoa. Oota, mä sanoin sille Pyry nauhoitan. Pyry. Rekordaan. Mulla on niin pienillä heltit, et pakko vähän. Tupee. Videos hakkerin key. Niin, jos te katsotte mun eka video, siellä oli yksi tämmönen tosi selkeä häkkeri, että se ei ollut mikään sellainen pikkuhäkkeri, joka on parempi PvPs, vaan se vaan oli selkeä häkkes. Siis oikeesti se oli niin selkeä häkkeri. Okei, toi oli tyhmä vaihtoehto. Ui. Okei, no niin. Yes. No niin, siinä tuli vähän PvP. 3 tappoa. Joo, nähdään ensi videossa.